Moi oululaiset, mä oon Mika Nurmela, entinen jalkapalloammattilainen ja nykyinen valmentaja. Tulin tänne Ritaharjun fitnesspuistoon näyttämään teille tehokkaan ja monipuolisen porrastreenin. Lämmittely on jokaisen treenin A ja O. Askelkyykyllä tehokasta poltetta pakaroihin. Älä unohda yläkroppaa, vaan dippaa. Tämän treenin haastavuutta voi helposti nostaa tekemällä enemmän toistoja tai nopeuttamalla tempoa. Loppuun hyvä jäähdyttely on pieni kävelylenkki pururadalla tai vaikka kotimatka kävellen. Nyt mä haastan sut tekemään porrastreeniä. Ylärima alas, sinä olet paras.